No niin, tosiaan on selvitty Espoon Meetistä. Tuli keulittua, tuli sudittua ja tuli paukutettua. Nyt on pyörät päästy, Yytsätäkin on vittu ehjä. Tosiaan molemmat pyörät selvis, oli ihan hyvä miitti. Ei ollut kyllä mikään maailman paras, vähän oli säätämistä, missä kaikki suorat on ja vähän oli turha pitkät noi ajomatkat ja tuli kyllä ihan helvetisti ajettu, että 2 tankilit meni satkussa. Yytsätäs taisi selvitä 1 tankillisella. Kyllä ihan hyvä miitti ja kyllä pitää jatkoskin käydä noissa Espoon miiteissä. Kärsineempi takanakin kotarissa. Et tuli vähän Yytsätällä poltettu nakkiin ja meille siinäkin on yksi juttu. Viimeinen suora tuli kello 2 yöllä. Vähän ehkä turhan myöhään ja Espoon miitti lähti sitten johonkin peräperseeseen johonkin Kirkkonummelle. Mut oli ihan jees. Laitetaan tähän seuraavaksi klippi. Vähän huonosti otettiin videoa näistä, kun niin väli vähän unohtui ja on vähän yksitoikkoista pätkää mitä otettiin, mutta ainakin on jotain pätkää. Et parempi se on kuin ei mitään. Settle this like you got some class, so we can get into some gangster shit. Hey Chris, I don't want no issues, bro. I don't want no smoke. I don't want fights, and I don't want to do nothing, bro. Like, please, bro. Who want smoke with me? Who want smoke with me? Who want smoke with me? Who want smoke with C? Who want smoke with me? Okay, let's get down to the facts. We'll see I'm dripping rain. Don't let this R&B shit make niggas get ripped to shreds. When you talking like you're a thug, nigga, you a bitch of dread. Can't wait to see the day that you rap all of that shit you said. What's all that bullshit you talk? You ain't no huncho, nigga. You weak as link out of your way. Let's keep it 100, nigga. You fuck my ass. They say revenge is sweet. Now think about that shit. Don't let that line go over your head. I might just think about that shit. My head, I'm thinking about that dick. There's something sweet about that shit. I got some tea about that bitch, but I ain't gon' think about that shit. Tää kuvio on ihan vitu epäpyörä. Joka toimis. Mä kuvasin sua. I ain't playing chess with a chicken player. I'm a ticket bomb on a detonator. I shit on niggas, I'm a defecator. I put a Migo on a ventilator. Stop talking about beating girls. You was beating bitches on the elevator. We see the taste, that's devastating. You doing bad, you a bitch and your music trash. Actually, they set me next to your lame ass. I was truly mad. All I kept thinking about was breaking your face, but I gave you a pass. You lucky I ain't wanna fuck the money up, boy. I would've broke you in half. Quit trying to be tough, you ain't like that. Why you keep showing off? Quit talking about drugs, you don't